Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa gifu ruletti, sitrus tippuri et salaminakki. No. Avaathanpa sieltä gifu. Täällä on kahta eri sortimenttia. Täällä on musta ja keltuainen. Aloitetaanko vaikka mustasta? On muuten kovia. Meneekin sitten imeskelemällä puoli päivää tässä. Kun mä tässä saksia, niin leikkaas. Leikkaas puoliksi, niin. Niin nyt sieltä rupes makua tulemaan. No, ei nyt mitään hirmu kummosta. Sellainen perus mietosalaminakki. Myklyti. No, leikataanpa tämä keltainenkin heti suorilta. Ja pistetään suuhun. Tässähän tuli sitruunan maku heti kunnolla. Tämä oli huomattavasti parempi. Tuossa on semmoinen mieto poltekin, mutta hyvin mieto kyllä tätä niin vauva suukin pystyy syödä. Tämä oli ihan hyvän makuinen. Joo, no sitrustippuri oli hyvä ja saaminakki nyt ei ollut mitenkään erikoista, niin annethan tälle rasialle arvosnaksi. No 3/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekipä se hyppää. Noin, iloista päivää. Se on Mortonkin.